aurinko paistaa komeasti ja ajelemaan pitäisi lähteä, niin eihän tää Mersuparka toimi enää. Se on menehtynyt. Eli tosiaan nyt kun laitetaan akun piuha kiinni. Noin. Tää alkaa surisemaan tää ahtopaineen säätöläppä aivan kuin meillä olisi virta käännetty päälle tuolta. Sitten kun mennään autoon sisään, niin täällä palaa kaikki merkkivalot. Tuolla vilkkuu tuolla mittari, tuossa start error. Ja semmonen kummallisuus, että nämä latausvalot ja muut, niin ne hehkuu tollain himmeesti, mutta jos me laitan virran päälle, niin ne kirkastuu. Nuo 3 valoa kirkastuu, kun on virta päällä ja himmenee, kun laitan pois. Mutta tämähän ei starttaa eikä tapahdu mitään. Kaikki valot palaa täällä. Niin, konehuoneen puolelle. Jotenkin epäilen, että tällainen outo vika voi johtua vaan maadoitushäiriöstä, niin katsotaan. Toivottavasti tuo tuuli ei ota mikkiä liikaa. Eli täältä akun miinusnavasta menee koriin johto. Mutta meneekö se tuonne moottoriin asti? Pannaan tuonne moottori kiinni ja sen mittari, mitä sieltä näkyy. – 2 millivolttia, ei ole hirveästi heittoa. Eli meillä näyttäisi maadotukset menevän joka paikka. Ja seuraavaksi voitaisiin katsoa, vastaako moottoriohjausyksikkö. Tää on ihan kuollutta. Voidaan yhdistää. Ainakin sai yhteyden. Näillä vikakoodeja. Ei vikakoodeja. Moottoriohjausyksiköt ainakin saa lukemia. Jäähdytysneste 22 astetta ja sisään tuleva ilman lämpötila 30 astetta ja kaasuläppä asennossa 12%. Eli moottoriohjausyksikkö olisi jonkinlainen pääsy, mutta mikä tässä nyt sitten on vikana? Disconnect. Sellainen vihje tuli, että jos tämä on viallinen tämä valojen ohjausyksikkö, mikä on valokytkimen takana, niin se saattaa aiheuttaa tällaisia efektejä. Katsotaanpas. Kansi pois. Täältä ei pääse liittimen käsiksi. Joutuneen purkamaan täältä tämän alapaneelin, että saisi johdot irti tuolta. No, nyt se irtos. Mä otan vaan näin johtoliittimet täältä irti. Niin
Katsotaan miten käy. Mites kun näitä ei näe nyt? Noin. Nyt on valomoduulista johdot irti ja virta poikki. Ja laittaisi akukengät kiinni ja katsotaan miten käy. Kappas. Tuon akukengän kiinni, eipä se tykkää valot enää täällä. Pannaan virta päälle. Katos, nyt tuli virrat, lähtisikö käyntiinkin? Sehän lähti heti. Eli se on jotain nyt tässä valonohjausyksikössä hämminkiä, mikä aiheutti tuon ihmeellisen sähköhäiriön. Löytyisikö tästä mitään vikaa, kun oltaisiin etsinyt? Niinpäs kokeilen ihan tyrkkiä näitä johtoja kiinni ja katsotaan missä vaiheessa se vika tulee takaisin. Niin mä otan ensimmäiseksi tän, missä on nämä paksut johdot, tää on nähtävästi päävirtaliitin. Ei syttynyt mitään valoja. Sitten on tää violettiliitin. Tuli kaikki valot heti ja tämän liittimen lyö kiinni. Eli nyt tämän pitäisi täältä aueta. Noin. Niitä tähän muuta mahtaa, niin pistetään tuota juotokset juottaen uudestaan. Niin katsotaan vaikuttaako mitään. Ainakin irtos. ...22 mikrofaradia ja niin tässä lukee myöskin. No nyt on juotoksia ronkittu ja kondensaattorit katsottu, niin tökätään piuhat kiinni ja katsotaan mitä tapahtuu. No johan meillä taas palaa kojeluudessa kaikki valot. Voitaisiin testailla sellaistakin, että jätetään tämä violetti irti ja laitetaan kaikki muut paikalle. Niin toimiiko tää sitten? No niin. Muut liittimet on kiinni, paitsi tuo violetti. Kokeillaan nyt virta päälle. Virrat tulee. Ja auto käynnistyy. Joo, eli nyt kun testailin tätä, niin näyttää siltä, että kaikki muut toimii paitsi vilkut. Ja nyt vähän jotakin selkisi taas.
Eli sulake numero 4 vaikuttaa noihin merkkivaloihin. Eli jos me laitetaan 4 paikalleen, niin tää syttyy heti nämä valot. Otan pois, niin ne sammuu. Joo. Ja 4 on kaavion mukaan vasen takavalo. Kummastelin taas näitä sulakkeita, mutta ei nää. Tää ei pidä paikkansa tää kaavio. Eli tuo sulake, minkä irrotin tuosta tuo numero 4, niin suuntavilkutte ei toimi, jos se on irti. Tämän mukaan tää on vasen parkki. No niin. Nyt tulisi ikään kuin uusi valokytkin. Käytettyhän tämä on. Kokeillaan näitä piuhuja tänne kiinni, että mitä tapahtuu. Aiemmin kun tämän punaisen laittoi kiinni, silloin syttyi kaikki valot. Mitähän nyt mahtaa tapahtua? Tämä on tiukka. Ei syttyneet. Noin, kaikki on paikallaan. Eikä palaa vielä ensimmäistäkään valoa kojelaudassa. Kokeillaan oikein käynti. Kas valot sytty. Hyvin pelaa. Nyt ei muuta kuin kaikki osat paikalleen takaisin. No siellä olisi valonkatkaisijat ja paneelit paikallaan ja ei pala merkkivalot edelleenkään mittaristossa. Paitsi kun käännetään virrat päälle, niin tätä toimii niin kuin pitää.